Se on Vilitsu ja tyylimokat, kun sä meet ekaa kertaa tapaa sun tyttöystävän vanhempiin. Sano sen äidille, että sillä on hyvä perse. Sano sen faijan autoon rumaksi ja kysy, että eikö äijällä ole varaa kalliimpaa ja parempaa pirssiä. Kysy, että ei teiltä sattuisi löytymään toista tytärtä, kenet vois viedä treffeille ihan vaan vertailun vuoksi. Sitten kun ne kysyy, että mitä sä teet työksessä, niin vastaa, että bisneksiä. Käy räjäyttää niitten vessa täyteen ripulia. Sitten kun sä oot syönyt se äitin laittamat ruuat, niin sano, että kylläpä oli shitin makusta safkaa. Vedä sun takataskusta Fiskarsin kirves, lyö se siihen pöytään ja sano, että teidän tytär lähtee meikäläisen mukaan tai teille käy huonosti. Se on Vilitsu XD ja tyylimokat, kun tohtori sanoi, että sulla on enää 1 päivä elinaikaa. Ota kirves esiin ja sano tohtorille, että niin on muuten sullakin. Mene töihin. Päivitä Instagramiin, että huomenna reissuun. Käy lottoomassa. Itke sun eksän perää. Sovi treffit huomiselle. Mene tappelee sun pomonkaa palkankorotuksesta. Rupee lukemaan yliopiston pääsykokeisiin. Se on Vilitsu XD ja tyylimokat koulun liikuntatunnilla. Käy suihkussa. Lintsaa kaikki tunnit ja sano, että mä oon jo tarpeeksi hyvässä kunnossa. Mene meisseli pystys uimaa. Pelaa taskubilistä koko tunti. Sitten kun opettaja kysyy, että mitä pelataan, niin ehdota sulkapalloa. Tunge pingistä palloi sun perseeseen. Sitten kun on täynnä, niin tunge loput sun kaverin perseeseen. Vedä perseet. Se on Vilitsu XD ja tyylimokat, kun ostat koiraa. Osta kissa. Kysy, että saako tällä koiralla naista. Anna sille koiralle nimeksi Mirri. Kerro sille myyjälle, että sä tykkäät syödä koiria. Maistele niitä koiria vähän siinä kohtaa, kun se myyjä kysyy, että minkä sä näistä haluut. Kysy, että kai tää osaa sit käydä ihan itekseen lenkillä. Sano, että sä otat 5 koiraa yhden hinnalla. Pyydä papukaija kaupan päälle. Se on Vilitsu XD ja tyylimokat, kun päästät äänekkään pierun julkisella paikalla. Nosta käsi ylös ja huuda, että se oli minä. Ota housut pois ja tsekkaa, tuliko saman lusikallinen housu. Päästä vielä toinen pieru varmuuden vuoksi, ettei jää epäselväksi, kuka täällä haisee. Ota sun lähin ihminen siitä kainaloa ja kysy siltä, että miksi sä pierasit. Sano tuntemattomalle, että leikitään sellaista leikkiä, että sä haistat nyt mun pieruu ja yrität tarvata, että mitä mä oon syönyt aamupalaksi. Sitten kun se menee kyykkyyn ja rupeaa haistelemaan, niin huudaa, että minkä hemmetin takia sä haistelet mun persettä. Se on Vilitsu XD ja tyylimokat lastenhoidossa. Moi. Hei, mä yritän kuvaa video, mitä sä oikein teet? Ei kuulu sulle. No voitko mennä pois siitä? Ei. No mene nyt pois siitä. No okei, mä lopetan. Se on Vilitsu XD ja tyylimokat lastenhoidossa. Onko tää kosketusnäyttö? Hei, nyt pois siitä. Onko sulla pelejä tässä? Se on Vilitsu. Hei, jos nyt lopetat, niin saat karkki. Ai nää karkit vai?